Kyllä se siellä saarella Tempati on Islandilla, niin se Simo ja... Simo on paras. Mä oon älynyt kuitenkin sen juju siinä, että nussi on vaan niin mun toa akkoa siellä kuin mahdollista. Niin. Kävikö kettu kolos? Kävikö kettu kolossa, niin. Sehän on perjantai jo. Perjantai ja... Nyt mä stuntpakki tulille ja lähdemme jumpalle. Jumpalle saatan. Kahvia tarvitaan. Katsotaanpas tuo kauppahomma, mitä sieltä tuli nyt kahvia. Punaista maettoa. Sitten ekstra palvi kalkkuna. Kalakkunata ja vittu kasinoarpa. Yleensä ei arpoja osta, mutta nyt sanoo vaisto, että osta arpa. Elikkä tarkoittaako se sitä, että täällä on voittoa? Eikä tullu sieltäkään. No eipä tullu massia, perkele! Perkele. Ei tullu. Ei tullu Bruno massia. Niin. Nyt ei tullu massia. Mä välillä aina tullu viesti, että hanki elämä. Hanki elämä. Minähän elän koko ajan täysillä. Tälläkin hetkellä, näilläkin sekunneilla, pottukoira porskuttaa. Ja niin kuin minä olen sanonut, niin tämä minun elämä koostuu aika yksinkertaisista ja pienistä asioista. Mutta se varma. No oopa hiljoo. Mutta ilmeisesti... Bruno. Nyt hiljaa, kun tehdään video. Hei! Kuulepa nyt! Nyt lopeta tuon meidän... No kun ei siellä ole kukaan! Menepä nyt tuonne omaan, menepä sinne nyt! Noniin. Huapurin koira siellä joku. No. Bruno, vittu, kun etkö sä tajua, että nyt ei haavu. Ei vittu, nyt mulla meni tuossa ajatukset sekaisin, kun tuo Bruno tuli tuohon möykemään perille. Mutta ilmeisesti siellä on joidenkin elämä niin glamouria. Glamouria ja hienoa. Hienoa, että siellä minä en kuulu niinku siihen porukkaan, että jotka istuu kotona iltaisin viinilasin kädessä ja pikkurilli pystyssä ja miettii tulevaisuutta. Mitä tekisit milloin maalla? Minä olen ihan oman tien kulukija ollut aina ja tota niin. Sitten loppussa kun meiltä lähtee kaikilta jossain vaiheessa ne lenkkarit jalasta niin tuota, ja siinä vaiheessa on ihan sama, että mitä sinä oot tehnyt. Se on ihan sama, ootko sinä presidentti, vittu lääkäri, taivaanrannan maalari tai poliukko. Että tuota... Ja on ihan sama, että onko mulla siinä vaiheessa tilillä 1 020 000 tai euro. Silloin kun ne lenkkarit lähtee. Se on silloin siinä. Se on ikuinen blackout ja tuota... Se on siinä vaiheessa niinku ihan sama, että onko minä minun elämä elänyt näin kuin minä elän. Tai onko minä ollut Nitsassa pikkurilli pystyssä juomassa viiniä. Tai onko minä voinut persepaljana vittu menneen alla. Että siis ei ole mitään merkitystä. Näin minä sen aattelen ja tuota... En minä hirveesti kato resso. Näin minä sen aattelen, enkä minä hirveesti kato... Ei pottu kato hirveesti ressalle, että... Ja nämä, jotka sanoo, että hankin elämä, niin minä voin sanoa vaan niille, että... Lopettakee itse kotona se tumputtaminen ja tuota... Poistukkaa joskus se sokerisen näppäimistä eestä tuonne ihmisten ilmoille ja näin pois päin.
Paska tolkan nimi päivän ennen vietettiin. Ja meille kaikille tarjottiin brekoja. Runkkarit työntä persisensä leikoja. Ja meille kaikille tarjottiin brekoja. Ja runkkarit työntä persisensä leikoja.